Piip. Moikka vesihirviöt, muruset Indika Ilves Tarotista. Mä oon Ilves ja tää on tulkinta nyt ravulle, skorpionille ja kaloille. Kauheeta, unohin melkein, anteeksi. Kesäkuulle. Ja ennen kuin mä alan mölisen siitä, niin mä mölisen tähän väliin, että muahan pystyy seuraamaan Instagramissa ja Facebookissa Indika Ilves Tarot. Sinne tulee juttuja, mitä ei tule YouTubeen. Instaan päivittäin, tai ainakin melkein päivittäin, kortinnostoja ja viikkotulkinnat. Ja jos sua kiinnostaa tilata multa henkilökohtainen tarot-tulkinta, niin ohjeet siihen on tuosta boksissa alhaalla. Oo kiltti ja lue ne ohjeet tarkkaan, me päästään molemmat ihan tosi paljon helpommalle. No joo, kesäkuu. Merkurius lakkaa perääntymästä 3. päivä. Mutta se on vielä varjokaudella 18. päivään asti kesäkuuta. Asiat helpottuu, mutta ne voi olla silti vielä vähän tahmasia sinne 18. päivään asti, mutta kyllä me selvitään. Ja kaksosten kaudessa elellään nyt. Mutta joo. Eli vesiörvelöt, vesihirviöt, rapu, skorpioni, kalat, aurinkokuu, nouseva Venus. Jos tuntuu, että tämä ei kolise sulle nyt, niin voi olla, että multa lähtee ääni. Ja voi olla myös, että sä et vaikuta sun aurinkomerkissä tällä hetkellä. Joten kannattaa käydä katsoa mieluummin sun nousevan kuun ja Venus-elementin tulkinnat. Sillä voi olla viestejä, mitkä resonoi sulle enemmän nyt. Tai se tuo lisää insightia tähän sun tilanteeseen, mikä nyt on. Mies. Dealings or relationships with a man. Tää ei kerro, että onko tää mies tuttu vai vieras, onko tää ystävällinen vai vihainen vai vihamielinen, mutta jollakulla miehellä joku mies tulee, sillä tulee olemaan jonkinlainen rooli sun kesäkuussa. Pitää muistaa edelleenkin, universumis ei tottele ihmisten keksimää aikaa, se voi olla kesäkuun alkuun, kesäkuun loppuun, joillekin nämä asiat voi olla käynnissä jo nyt. Sitten täällä on sika. Varo ahneutta. Beware of greed. Ja pale. Ämpäri. Joltakin on kaatunut maidot. Time to get out of a situation. Aika lähtee pois jostain tilanteesta. Liittyykö jollakin tähän mies? Liittyykö tähän jollakin sika? Sori, mutta tänne ei nyt ole pakko olla mikään ihmissuhdejuttu, mutta joku, joku jostain, aika on lähteä. Ja sitten rusetti. You are highly thought of. Sua ajatellaan suuresti. Joku ajattelee sua isosti, nätisti. Sitten täällä on lentävä lintu. News is on the way. Eli uutiset on matkalla. Joku kirje, paketti, viesti, joku kommunikointi, mitä olet ehkä odottanut, niin se on tulossa. Ja tämä voi olla myös jotain, mitä olet välttämättä ole odottanut. Mutta jonkinlainen viesti sulle on tulossa. Ja sitten pussi. Something important, such as new job or a raise. Eli jotain tärkeää. Esimerkiksi uusi työ tai palkan korotus. Se on varmasti täynnä kolikeja tämä rahapussi. Tai pussi, mutta varo ahneutta, sanoi possu myös. Älä ota enempää, mitä sulle kuuluu. Tietysti, jos on palkan korotus, niin totta kai se kuuluu sulle hyvässä työssä. Sulle kuuluu oikea palkka ja oikea liksa. Sillä ei nyt ollut välttämättä tekemistä tuolla possulla tähän, mutta sanoin pahan vaan. Viitsi saattaa myös tulla tuosta palkankorotuksesta, ylennyksestä, uudesta työstä. Mutta me ei nähdä, mitä siellä pussissa on. Sillä voi olla ihan mitä vaan. Sillä voi olla vaikka sun elämäsi rakkaus. Sillä voi olla vaikka sun elämäsi rakkaus venaamassa sua siellä pussissa. Ai vitsi, anteeksi, mä oon nyt vähän tällainen. Mulla on taas näitä tämmöisiä päiviä. Mä hittelen oven kahvoille ja semmoista.
Katsotaan keijupakasta. Mä en lue tästä käänteisiä ollenkaan. Mun vesihirmille, rapuskorpioni, kalat, aurinko, kuu, nouseva Venus. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja, opastusta meille on kesäkuulle? Kesäkuulle 2022. Käyttäkää minun kanavana välittämään viestit sellaisena, kun on ihmisille tarkoitettu. Sittenpä. Three of Autumn -pakan pohjalla, eli tämä on lanttien kolmonen. Lanttien kolmonen. Sitten meillä on maljojen ässä. Taas ässää tässä. Toinen ässä, meillä on miekkojen ässä. Sitten meillä on sauvojen nelonen. Miten kaunis pöytä. Miten äärettömän kaunis pöytä. Ai jumalauta. Okei. Okay. Pakan pohjalle jäi lanttien kolmonen. Tämä meinaa yhteistyötä. Sitä, että rakennetaan yhdessä jonkun kanssa alusta loppuun hyvin, alusta alkaen. Tämä on vähän niin kuin tornin romahtamisen jälkeen. Kun se rauniotila on raivattu, niin lähdetään rakentamaan sitä uutta tornia perustuksista asti huolellisesti ja hyvin. Ja siinä me huomioidaan myös niiden muiden rakentajien tietotaito, erityisosaamisalueet, kuunnellaan heitä, arvostetaan heitä samalla tavalla kuin he kuuntelee ja arvostaa meitä. Joillakin tämä voi oikeasti liittyä johonkin projektiin, missä voi olla kolme ihmistä, joku tämmöinen yhteistyö jonkun kanssa, ja tämä jotenkin, tämä menee niin kuin näin, se sujuu silleen niin kuin rasvattu. Täällä puhutaan tästä urasta, tämä on erittäin positiivinen, mitä tulee ammattiin tai uraan tai johonkin luomiseen. Laajentumista joka tapauksessa. Laajentumista, perusteellisesti jonkun tekemistä. Sitten meidän ässät, maljojen ässä, ylitsevuotava malja, rakkautta. Tämä on potentiaalinen rakkauden vyöry, tämä on se ylitsevuotava malja. Tämä sanoo tässä, että open your heart to love, eli avaa sydämesi rakkaudelle. Uuden intiimin suhteen alku tai uudelleen syntymä nykyisessä suhteessa, eli se uudelleen rakastuminen, uudelleen uudistunut rakkaus nykyisessä suhteessa. Tämä puhuu myös niin kuin heräämisestä, herätyksestä ja psyykkisten kykyjen kehittymisestä ja myös henkisiä semmoisia aha-elämyksiä ja oivalluksia. Se on nyt se ylitsevuotava malja S. Mä tein äsken tuon ilmaelementin tulkinnan. Heille tuli sauvojen S, mitä on tullut paljon. Teillä on kanssa kaksi S tässä jo. Eli nämä on aina uusia alkuja. Tämä on tosi kollektiivia tämä viesti, mitä mä oon pitkään jo kanavoinut sekä asiakastulkinnoissa itselleni sekä näissä tulkinnoissa, mitä mä teen vaikka teille täällä YouTubessa. Nämä on nämä uudet alut, uudet tilaisuudet. Uudet ihmiset, uudet sivut, mitä me käännetään meidän elämässä. Tämäkin voi mennä syntymään. Joko konkreettisesti tai sitten metaforisesti. Jotain uutta on kuitenkin syntymässä. Miekkojen S puhuu totuudesta, selkeästä näkökyvystä. Mä sanoin tämän kortin kohdalla näitä henkisiä aha-elämyksiä, henkisiä oivalluksia. Ja miekkojen S nimenomaan se meinaa esimerkiksi henkistä oivallusta, jotain uutta ideaa silleen,
nyt mä älyn, nyt mä tiedän, mitä mun pitää tehdä, nyt mulla on joku vitun loistava kuningasidea, ja mä tiedän, miten mä lähden viemään sitä eteenpäin, ja yhdessä jonkun kanssa. Tämä nyt ei ole jotain, mitä sä pystyt tekemään yksin, tai mikä pitäisi tehdä yksin, vaan tämä tehdään nyt jonkun kanssa. Tämä vaatii korrektia kommunikointia. Miekkojen ässä puhumisessa on ne kommunikoinnista ja vastauksista. Vastauksena tässä on iso lihava kyllä, mutta niiden ideoiden ja ajatusten ulosannista, puhumisesta myös niille muille osapuolille. Ja sitten meidän sauvojen nelonen. Tässä on taas, kun puhuttiin sitä tornista. Sauvojen nelonen, tämä meinaa niitä uusia perustuksia, aiheita kiitollisuuteen, syvää, rauhaa, onnellisuutta, rakkautta. Tanssiiko ne häävalssia siinä? Tämä voi meinata uutta kotia, uuden kodin laittamista, kihloja, vakiintunutta suhdetta, suhteen viemistä toiselle tasolle, mutta sitä vaan tyytyväisyyttä omaan rakkauselämään, omaan elämään on niin kuin muutenkin. Ja kun täällä puhuttiin nyt siitä yhteisestä rakentamisesta, tämä voi olla myös, joku vaan kokee olevansa esimerkiksi jossain uudessa työpaikassa tai uusien ihmisten kanssa, niiden parissa tuntee olevansa kuin kotonaan. Ja se luo sen vankan pohjan ja vankan perustan sen entisen raunioituneen tornin tilalle. Niin kuin tämä oli tämä ämpäri, missä oli tämä maito kaatunut maahan. On aika hankkiutua jostain tilanteesta ulos, eli sen kaatuneen tornin raunioista. Joo, vituttaahan se, mutta siellä raunioissa on turha enää kykkiä. Mitä nopeammin sä sieltä nouset ja siivoat ne hävityksen jäljet, niin sitä nopeammin sä pystyt lähteä rakentamaan tätä uutta. Sun elämään voi olla tulossa uusia ihmisiä, joiden kanssa sä pystyt tekemään tätä. Näitä tuli kolme. Aionkohan mä ottaa niitä? En. Jonkinlainen elämän rajapyykki. Jonkinlainen merkittävä. Merkittävä juttu. Entäs tonne? Tää on, jos sulla on ilmaa kartalla tai sä oot tekemisessä ilman kanssa, eli kaksoset valta vesimies, niin mä neuvon käymään vilkaisen senkin luennon, koska mä alan kohta selittämään. Ja se ilmaelementin luenta, sillä on samoja viitteitä, mitä nyt tulee tästäkin, eli siellä voi olla sulle kans jotain uutta. Ja tää oli kans, mikä nyt jäi vakan pohjalle, eli tää on Lanttien lähetti. Sekin oli sinne ilmaelementin luennossa. Mutta maljojen S:n ja miekkojen S:n väliin tuli maljojen kymppi. Eli tässä on nyt se alku ja loppu. Ja mä siinä ilmaelementin luennossa puhuin. Sinnekin tuli itse asiassa sauvojen S ja sauvojen kymppi, alku ja loppu. Ja mä sanoin, kun se sauvojen S tuli, niin kuin teillä on nyt maljojen S, että tämä on se kipinä, siunaus universumilta, se potentiaali. Mutta se kulminoituu, se tavallaan täydentyy lopullisesti vasta kympissä. Tässä se on tavallaan tullut todeksi, manifestoitunut tästä potentiaalista. Ja mä käytin tuossa toisessa luennossa kipinä vertauskuvana. Sitä voi käyttää myös vaikka siementä, mutta tämä nyt voi olla vaikka siemen. Eli tämä on potentiaali. Tämä on maljojen S. Se on potentiaali. Sulle annetaan vaikka se kipinä tai vaikka siemen. Sä voit olla sille all right, se on siemen, kiva. Nyt mulla on siemen. Mutta mitä sä haluat sitä siemenestä? Jos sä pidät siitä huolta, sä annat sille valoa, sä annat sille vettä ja ravinteita, sä hautaat sen hellästi näin,
ravinteikkaiseen hyvään maahan ja se alkaa kasvaa. Ja sitten sun pitää antaa sille lisävaloa, laulaa sille, kastella sitä, antaa ravinteita ja sitten se kasvaa, se kulminoituu. Mihin mä laitan sen tuossa? Ja lopulta se puhkee kukkaan ja tuottaa hedelmää. Eli kulminoituu tässä. Eli jos tämä on uutta rakkautta tai uudistunutta rakkautta, se tulee saamaan taas sen kipinän, se niin kuin puhaltaa uudelleen henkiin sen rakkauden sekä sinussa että mahdollisesti jonkun toisen kanssa. Ja maljojen kymppi, no se on tämä kuuluisa Happily Ever After -kortti. Se voi puhua perheestä, onnellisesta perhe-elämästä, lapsista, ihmisistä, joihin sä voit nojata, joihin sä voit luottaa, turvasta, kodista, sitä, että se toinen ihminen tuntuu kodilta, se tuntuu sun perheeltä. Jos tää on uusi ihminen tulossa sun elämään, täällä on paljon tätä tämmöistä uutta energiaa, 2S kuitenkin, niin pitäkää huolta siitä siemenestä, koska sillä on kaikki mahdollisuus kasvaa tähän lanttien kymppiin, anteeksi, sauvojen, maljojen kymppiin, kunhan sitä vaan pidetään huolta. Ja jos tämä on olemassa oleva ihmissuhde, ei ole pakko olla edes rakkaussuhde, mutta ihmissuhde, niin se puhalletaan uudestaan henkiin, koska molemmat haluaa. Ja sen takia se nyt on tässä maljojen S:n ja sauvojen S:n, miekkojen S:n välissä, eli miekkojen S, se meinaa selkeyttä. Eli me älytään, me huomataan, mitä me halutaan, ja me nähdään myös se toinen ihminen ja se tilanne semmoisena kuin se on. Ja me ideoidaan, meillä on ideoita, meillä on visioita, meillä on unelmia ja haaveita. Ja me puhutaan ne todelliseksi tämän toisen ihmisen kanssa. Jos ei ole toista ihmistä, ei todellakaan tarvitse olla, ei pidä olla. Mutta se rakkaus omaa itseä, omaa elämään kohtaan, se mitä sä rakastat tehdä, tämä pätee ihan hyvin siihenkin. Miekkojen S:n ja sauvojen nelosen väliin hyppäs balance. Tämä on kohtuus. Jousimiehen kortti. Harmonia. Rauhaa, niin kuin täälläkin puhuttiin. Harmoniaa ja rauhaa, mutta myös sama, mitä tämä pakan pohjimmainen puhuu. Tämä puhuu nyt tästä yhteistyöstä. No, koska, okei. Okay. Kohtuudessa se kaataa aina, mä en tiedä, miten hyvin tämä näkyy, mutta se kaataa aina kahdesta maljasta. Yleensä siinä on vettä, toisessa tulta tai jotain tällaista. Ja ne ei sammu tai tukahduta toisiaan, vaan se syntyy vaikka sateenkaari. Eli se on alkemiallista tapahtumaa, mikä luo jostain vanhasta jotain ihan kokonaan uutta. Eli tässä taas nyt puhutaan sitä yhdessä tekemisestä. Tämä on yhdessä tekemistä, mun käsimerkit. Yhdessä tekemistä, sitä, että otetaan nimenomaan huomioon se molempien osapuolten historia ja menneisyys, se mitä ne osaa, mitä ne tietää, minkälaisia ne on. Eikä lytätä sitä toista, että ei tämä nyt ei mennä, vaan nimenomaan kommunikoidaan. Tämä miekkojen S halutessa kommunikoida ne omat ajatukset, mutta myös ottaa vastaan sen toisen ihmisen ajatukset. Ja niistä kahdesta eri aineesta yhdessä ne ei tukahuta toisia, vaan yhdessä ne muokkautuu kullaksi, joksikin upeaksi. Ainoa jonkinlainen ratkaisu. Jos on ollut joku tilanne, missä on, tai tuntuu, että on tullut seinä vastaan tai jotain kussut tai on ollut jotain väärinkäsityksiä, esimerkiksi vaikka tämä Merkuriuksen perääntyminen on voinut aiheuttaa sitä, tai sitten vaikka pitemmälläkin aikavälillä, niin kärsivällisyyttä ja tätä empatiakykyä toisen ihmisen kanssa, niin, niin se toimii. Maljojen kympin, mikä tämä on? Kohtuus, maljojen kympin ja kohtuuden
tarkenti sitten, tai tähän väliin tuli lanttien kasi, ja tämä nyt meinaa sitten sitä työskentelyä, työntekoa. Edelleenkin tämä on ihan äärettömän positiivinen pöytä myös, mitä tulee projekteihin, ylenemisiin, uraan, työntekoon, jotain tutkimista, opiskelua, tutkintoja. Tämäkin tuli tosi vahvasti siinä ilmaelementin tulkinnassa, mutta myös toisilta oppimista. Mä oon koko ajan puhunut tässä tätä toiselta oppimista yhteistyössä, sitä, että opitaan yhdessä, tehdään ja luodaan yhdessä, rakastaen. Puhalletaan se elämä siihen tekemiseen. Eli nämä ei tule tippumaan taivaalta. Joo, meille voi tippua taivaalta, universumi haluaa palkita ja antaa meille aina runsautta. Nytkin se antaa nämä ässät. Miekkojen ässä ja maljojen ässän, mutta se on sitten se meidän tehtävä kasvattaa niissä sitä maljojen kymppiä. Eli nähdä sitä vaivaa, nähdä ahkerasti vaivaa, tehdä ahkerasti töitä, oppia matkan varrella, opettaa myös toista. Ihana viesti mun mielestä. Kertokaa mitä mieltä te olitte, mutta mä vilkasen tähän loppuun vielä langenneet enkelit, meinasin sanoa, mitä vittua, langenneet enkelit, orakkeli pakottaa, mitä viestejä on vielä kesäkuulle mun rakkaille vesiörvelölle, rapuskaskioni kalat. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja, opastusta. Kuuluuko tämä sinne asti? Äskenkin meni, tätä lentää, äsken meni ihan varmasti helikopteri. Tämä kuulostaa joltain lentokoneelta tai suihkarilta. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja, opastusta? No. Shucks. Danger of loss. Menetyksen vaara. Pakan pohjalle jäi halfas, respite. Mä jo luntatan nää. Elementti ilma, planeetta kuu. Guard against theft. Not just of money and goods, but reputation. Eli olet varuillas varkauden vuoksi, mutta ei pelkästään rahan ja materian, vaan myös maineen. Vartioin mainettasi. Jos et ole itse suunnittelemassa varkautta, niin varaudu siihen, että joku haluaa varastaa sinulta, joku haluaa viedä sinulta. Rahaa, omaisuutta, mainetta, rakkautta, resursseja, sun energiaa. Ole varovainen, pidä rajat kunnossa, omat rajat. Ja sitten halfas, elementti tuli, planeetta Mars. Peace and prosperity appear to be yours to enjoy, but prepare for harder times. Eli rauha ja yltäkylläisyys näyttäisi olevan sinun nautittavanasi, mutta valmistaudu myös kovempiin aikoihin. Eli varustaudu, varaudu. Mutta tässä sanotaan, halfas kehottaa. Okei, rauhan aikaan, kun useimmat ihmiset haluavat vain rentoutua ja nauttia heidän hyvästä onnestaan ja yltäkylläisyydestään, halfas potkii ihmisiä varustautumaan sotaan, taisteluun. Ja kun siihen on varauduttu, se taistelu on usein myös täysin vältettävissä. Rauha voiman kautta on mitä tämä kortti terottaa.
Eli johonkin kannattaa varautua, jonkinlaisen konfliktiin tai myrskyyn. Jotkut yrittää viedä sulta jotain jollain tavalla. Pitäkää silmät ja korvat auki. Mutta muistakaa, niin kuin tämäkin sanoi, siihenkin pystyy varautumaan. Mitä nihkeä tuossa pöydässä on? No joo, jättäkää kommentteja. Tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Kiitos hirveästi, että mä saan taas tehdä teille tämän tulkinnan. Te olette mulle äärettömän rakkaita. Ja joo, me nähdään taas pian. Olette rakkaita, nähdään taas. Moi.